niin, se olisi Jonne Pro täällä, terve. Ja tässä videossa me pelataan Stumbleguyssia. Ja tää on tosiaan 100 tilaajan spesiaali. Ja mä tein eilen semmosen äänestysvideon, missä te saitte äänestää, että onko 100 tilaajan special Minecraft vai Stumbleguys. Niin Stumbleguys voitti, niin mä teen tänne, mulla on nyt konetta, niin mä en ois oikein voinut tehdä vielä sitä 100 tilaajan special videoa, mut lähdetään nyt sitten pelaamaan. Ja tosiaan mietin, että joku päivä, jos te haluatte, niin mä voin tehdä Stumbleguys-videon katsojien kanssa. Ja jos mä pystyn, niin se voisi olla live-video. Se ottaa yhtä littiä. Se oli helppo raundi. Over and at Wonder. Joo. Tääkin on ihan helppo mappi. Ai. Mene. Ui. Vitsi. Ja mä yritän tehdä tästä videon mahdollisimman pitkän, jos mä jaksan, mutta todennäköisesti tästä ei tule mikään hirveän pitkä video. Ei vitsi, mä olin niin lähellä, että mä olisin päässyt jatkoon. No, käydään ottaa. Aha, mainos tuli. Ei mennä pelaamaan. Tää on missio nyt tosta. Ja mä säästän nyt tällä hetkellä gemeja tohon Stumbleguysin premium passiin, mut siinä menee vielä hetki. 545. Mut jos käydä täältä tommonen. Viili. Tässä menee nyt hetki, koska mä sain vielä tosiaan 10.
Minecraft-videoita tässä lähiaikoina, kun mun kone vaan tulisi korjauksesta, jos sitä saadaan kuntoon. Ja tosiaan siinä mun joululahjojen esittelyvideossa mä näytinkin, mikä mun koneelle oli käynyt. Seuraavan peliin. Ja kertokaa tämän videon kommenteissa, että jos te haluatte, että mä teen joskus tumplakaisvideon, missä mä esittelen mun skinejä. Mä en oo pelannut itse asiassa ihan hirveästi tätä mappia. Ei vitsi. Minkäs nyt? Sip. Ai! Hitti vähän. Ui! Ei vitsi, se meni yli. Ei! Vitsi, tää nyt menee huonosti. Ai. Ei tosta. Ai, ei ihan heittää. Voihan. Taas tulee mainos. Joo, mennään suusiksi, voi jatkaa peliä. Hävis, mut taisi taas hävitä äänet. Noin. Voin sitten kun äänet hävis. Tää on käynyt mulle aika monissa videoissa. Mietin, että mä en tästä hirveän pitkään nyt varmaan tee, että voi olla, että mä pelaan nyt tän pelin ja mä ehkä sit lopetan tän videon. No, mä yritän nyt sitten vähän tässä puhua, että multa hävis noi äänet. Ja se on vähän tylsää, koska koko aika en jaksa sitten puhua. Mutta tosiaan ehdottakaa kommenteissa, jos te haluatte, että mä teen jossain kohtaa katsojienkin kanssa stumplekaisvideon. Ja sitten ehdottakaa myös sitä, jos te haluatte, että mä teen mun skini-esittelyvideon. Stumplessa siis. Ui, vitsi, tonne. Tosta. Tonne. Ei mennä ihan vielä heti. Nousee sitten toi joo. Ai. Joo, mut tosiaan nyt kun mä pääsin jatkoon, niin mä taidan tän pelin jälkeen sitten lopettaa tän videon, koska taidetaan mennä ulos tai jotain. Täällä on ihan täysiä playereita.
Ja jos mä myös, tai no niin, no mä en hirveästi taidan nyt kyllä editoida tätä videota tai sitten yhtään jaksa. Mä en oo hirveästi editoinut mitään mun videoita, koska ei oo tarvinnut. Ai niin, tää oli tää. Ei niin noin kalat. Ui! Älä, mitä tää tyyppi tekee? Ai, vitsi! Mä hävisin nyt ton tyypin takia, mutta nyt mä taidan käydä ottaa sitten Stumple-passin tuolta. Ja varmaan missioonit pitää käydä kans ottaa. Noin. Passi. Okei. Mitä sieltä seuraavaksi sais 100 kynsikkaa? Mitäs muut täältä löytyykään? Joo, mutta tää video nyt oli tässä, joten moikka!